Katsotaan vähän läpi mun kuntoa. Projekti on edennyt ihan kivasti. Isoimmat nesteet lähtenyt. Kuten huomaatte, ei ole enää ihan samanlaista pöhöä. Vähän siinä on vielä. Tässä nyt on vasta kuin 1,5 viikkoa dieettiä takana. Mut kyllä sen tiesikin, että tiesi, että ensin lähtee nesteet, isommat kilot ja sitten se rupeaa vähän hidastelemaan. Mut tämmönen on päivän kunto 1,5 viikon kohdalla. Mitä sanotte? Mun mielestä ihan hyvin tullut eteenpäin. On tässä vähän nälässä oltukin ja treenattu kovaa. No, en tiedä. Mutta hyvällä mallilla. Seuraavaksi mä rupean lähteä vähän tonne Tampereelle päin. Koripallon EM-kisat tänään. Susjengin voittoa Suomi-Ruotsi. Huomenna taas sorvin ääreen tänne Jyväskylään. Katsotaan muuten samalla vähän tätä mun liikettä, että näette. Eli tää on takatilaa. Sen verran mun pitää tietysti olla tarkkana, että nikotiinipurkkeja ei saa näkyä missään. Sieltä hyökkää Valvirat ja kaikki kimppuun. Eli siinä on CBDtä, nollapussia, muutamat lisäravinteet, Denssin tuotteet, pre-workouttia. Siinä on vähän V-nutrionia, energiapussi, puoli. Tuossa takana menee nikotiinilliset, mutta niihin me nyt ei voida mennä. Siellä tulee muuten viranomaiset sulkeen koko pulju. Siinä on rinkka itse asiassa, mä oon pakannut sen valmiiksi. Mä oon ensi viikolla lähdössä 3 päivän vaellusretkelle tonne Hossan kansallispuistoon. 2 yötä siellä teltassa, kiertelen maisemat, katon läpi kaikki nähtävyydet. Siitä tulee kans oma klippi ja sitten katsotaan paljonko kaloreita kuluu ja monta kilometriä tulee vaellettua. Semmonen on ensi viikon luvassa. Siinä on vähän jauhoja, protskujauhoa, kreatiinit, betaliniinit, arginiinit, isolaatit. Vähän lisää jauhoa, jauhohommia. Tääkin meni jauhohommiksi tää. No, ei siitä sen enempää. Siinä on vähän pieni keittiö. Otetaan muuten vähän maitoa tosta. Taas maailman pelastus, kauramaito. Tosiaan tällä puolen on myymälä. Sinne ei paljon pysty saa näytellä, koska tosiaan siellä on nikotiinia. Hyökkäävät pian kimppuu. Tosta. Näin helposti se kahvi tulee, kun painaa vain nappia, niin tulee espressoa taikka vaikka mitä haluaakin sitten. Täällä on mun työpiste. Tänne mä aina aamusta tuun ja katon tilaukset ja sähköpostit käyn läpi ja semmoset. Joo, eli tosiaan kello ei näy nyt tosta, mutta kello on 6 aamulla ja mä oon työmaalla. Tarkoitus on tosiaan, mä käyn nopeasti sähköpostin läpi ja lähden ajamaan Tampereelle päin. EM-kisat, koripallo. Koripallon EM-kisat siellä. Susjengin voittoon. Pysyypäs toi tossa vähän aikaa. Ei paska. Susjengin voittoon. Huomenna aamulla takaisin tänne taas silleen sitten Jyväskylään heti aamusta Tampereelta jo. Että saa liikkeen auki.
90 aikaan on Jyväskylässä takaisin. Katsotaan esimerkiksi muutama frendiä moikkaa ja illasta sitten korispeliin ja sitten pitääkin mennä jo nukkuun, että 6 herää ajelee Jyväskylään päin. Tässä on tämmöinen pieni pintaraapasu täältä liikkeestä. Mä oon itse asiassa miettinyt, että tästä pitäisi ottaa vähän kuvaa teille ja näyttää millainen paikka tää on. Mutta siinä on vain just se ongelma, että kun ne katsoo tän myymälän tupakkakaupaksi, kun täällä on nikotiinipussia ja tupakkakauppa ei saa millään lailla mainostaa. Ja aikaisemmin kun mä oon ottanut edes jonkun selfien tuosta myymälän puolelta, niin on tullut, että mä mainostan mun myymälää sillä, että vaikkei se videon aiheessa ole siihen myymälään liittyvä, niin tämmöistä jotain piilomainontaa niin sanotusti. Mutta tämmönen on tää takatila. Täällä on tosiaan protskujauhot, nollapussit, CBD-tuotteet, energiapussit. Kaikki mitä mulla vähän myynnissä on, niin löytyy täältäkin. Mutta ei siinä tältä erää. Mä pistän seuraava video tossa, kun mä lähden reissuun tai matkalle. Ja sitten katsotaan se viikon kuntovideo tulee maanantaina pihalle. Siinä käydään ruokavalio läpi, mitä mä oon syönyt, kuinka on edennyt. Sitten tsekataan silloin. Sitten ensi viikolla mä lähden tosiaan perjantai-aamusta 6 lähden Hossan kansallispuistoon ajelee 3 päivän vaellus, 2 yötä siellä. Kertelen, katselen millainen paikka se on ja samalla seuraa vähän, että millainen kulutus tommosella on. Mä oon ottanut sinne vähän kenttäsafkaa mukaan. Tietysti pitää ottaa tosta, kun jauho on kaapit täynnä, niin vähän protskujauhoa mukaan. Että saa proteiinit ja saa nähdä, että meneekö se vaellusreissuna vai mulla olisi kai tuossa fillarikin. Mä ajattelin, että se voi olla, että mä 3 päivää ajelen fillarilla ja katon sitten aina mihin mestoihin sitten leiriydyin ja otan silleen niin kuin rauhakseen sen. Et en ota niin kuntoilun kannalta, mutta kyllä se kiinnostaa mua kuitenkin, että paljonko tommosessa kuluu kaloreita, kun tuossa vaeltelee 3 päivää. Mä luulen, että siinä aika hyvin palaa. Vaikka ei se nyt ole semmoinen reissu, sporttireissut on sitten erikseen, mutta on toikin sportti. Tarkoitus on mennä rauhakseen ja nauttia. Se stressi poistuu. Mieli lepää. Mutta ei siinä. Mä katson sähköpostit läpi ja lähtee Tampereelle päin, niin näihin kuvia tunnelmiin.